Eli tässä videossa on aiheena rintakipupotilaan hoito ja kiinnitetään huomiota ensihoitajien toimintaan ja ennen kaikkea heidän kommunikaatioon. Terve tässä sohvaperunoiden erikoisjaksossa, missä ensihoitajat moittii ensihoitajia. Katellaan, miten infarktihoito sujuu. Totta kai pitää sanoa alkuun, että tämä on tarkoituksella tehty näin. Joo, Joskus me onnistutaan tätä jopa paremmin. kyllä. Okei, apu on hälytetty oikein. Joo, sieltä tullaan ja ihan rintakipua. Jämäkkä tiedotus tulee heti. On hyvä. Joo. No niin, kosketaan potilaaseen ja otetaan radiaalis, mitä ilmeisimmin, mikä on hyvä. Saa jo ensi kosketusta, onko ääreisosa kylmä, onko rannesykettä. Tullaan siihen pisteeseen, missä ne alan hoitajat käyttää termiä kliininen silmä. Mitä sun kliininen silmä sanoo tästä kokonaisuudesta? Onko tämä huonovointinen? Kyllä tämä on huonovointinen ja sitten se, että siinä saa hyvin äkkiä tietoa ihan muutamissa sekunneissa, onko se potilas kylmähikinen, onko siinä minkälainen ääreisverenkierto ja minkälainen kipu on. Joo. Ja minkä tyyppistä. Mä tekisin niin, että jos minun toimialueella olisi ohjeistus, että hätätilapotilaita pitää 2 yksikön voimiin hoitaa, niin tässä vaiheessa voisi jo hälyttää, koska tämä näyttää hätätilapotilaalta. Kyllä, joo. Joka voi mennä huonommaksi. Ehdottomasti lisää käsi. Sitten tämä yliinnokas alkaa touhuskella täällä. Joo. Ei ole vielä otettu EKG:tä eikä mitään mittauksia, verenpainetta ja saturaatiota, mutta nitroa menee per os. Tässä tulee varmaan... Ja toinen vielä perään heti. Että... Joo. On varmaan se painajainen, opettajien painajainen, mitä ei saa missään tilanteessa tehdä. Antaa kysymättä ja toinen ei edes näekään. Joo. Siinä on H1, joka ei paljon tiedä tästä oma-aloitteisesta. Joo, H2 toiminnasta. Ja se, että kommunikaatio ei tässä tällä hetkellä onnistu. Eli se on yksi osa sitä CRM. Kyllä. Eli siinä on jo pahennettu se entistäkin huono tilanne. Joo. No joo, siinä vähän kartoitetaan, mitä on tapahtunut aiemmin. Että vähän saadaan sitä tilannetta, että onko aiemmin ollut tätä. No niin, nyt on EKG:tä ruvettiin puhua. Omaiselta. Onneksi oli hoitaja vieressä. No niin, se oli hallittu maha. No niin, sitten menikö elottomaksi vai? Joo, hän toteaa kuitenkin, arvas kuitenkin, että olisiko tällä joku syy-yhteys tällä nitroantamisella. Jotain siinä tapahtui sen aivoissa, kun hoksasi kuitenkin sanoa sille toiselle, että on antanut nitroja. Joo. No toinen ei saa mitään slaakia siitä ainakaan, että jatkavat rauhallisesti toimintaa niin kuin pitääkin. Joo. No niin. Eli jos on ollut tähän asti rintakipu, niin nyt tiedetään, että on varmaan paineetkin madaltuneet entisestään. Eli tuo jalkojen nostaminen ei ainakaan ole huono temppu. Ja sitten vitaalien kartoitus. Joo, ja radiaalis ei nyt tuntunut, mutta tuntui karoottis. Yes. Okei, nyt siirtyivät siihen. Joo, katsotaan. No niin, matala paine. Ja näinhän se on, että homma jatkuu vain. Se on tärkeää, että se etenee, kun hätätilapotilasta kyse. Joo. Ja herättelyä. Tässä kun kerran on jo aikaan saatu se hässäkkä, niin tämä on ainakin hyvä korjausliike. Nopea kartoitus siitä ja sitten verenpaineeseen yrittävät reagoida alkuun jalkoja nostamalla ja varmaan löytävät sitten parempaakin konstia siihen. Tässä olisi nyt hyvä, että olisi niitä lisäkäsiä, niin yksi voisi letkuttaa tippaa ja ottaa infuusiovälineet esiin. Koska sehän on se nestehoito myös yksi osa tätä matalapaineisuuden nestepouluksen antoa. Kyllä. Oletettavasti vaatii vielä nitroa, mutta se edellyttää paljon parempia paineita. Kyllä. Pitäisi vähän näistä poulusta. Nyt tilanne etenee jo paremmin. Joo.
koneelle potilaan tiedot ja todennäköisesti omainen ne antaakin sitten. Tietojen jako tai tehtävien jako Joo. on ainakin hyvä. No kyllä siinä näyttää joku infarkti olevan. Ja... Okei, ne sana alaseinä, niin Joo. se oli varmaan oletettava, että jos on matalapaineinen, niin siinä Joo. on oikean kammion hässäkkä kyseessä. Kyllä, ja silloin se nitroanto on periaatteessa vasta-aiheinen. Kyllä. Siinä on pahin epäonni, mikä voi sattua, että Joo. alaseinisellä Joo, alaseinä. katsamatta mitään. Joo. Niin. Kyllä. Joo, no sinne meni filmi hyvään talteen. Hyvä. Jotenkin. Työdiagnoosi on ainakin oikea. Joo. Tippa ja nesteytys on loistava. Joo, kyllä. Sitten soitto toiselle. Joo. Ja lähetetään tietysti filmi, että se näkee se ensihoitolääkärikin tai se ei ole lääkäri, jota konsultoi. Ja veriohennuslääkkeet, onko anamneesia? Mm-hmm. Mä sanoisin tässä vaiheessa, että poikitän, tai toisin kuin edelliset tehtävät, niin tässä ei ole niinku sarjamukaaminen kyseessä. Tässä on sen verran yksi iso erehdys, Joo. että sen kun ne pääsee läpi tai yli, niin sitten tilanne kyllä korjaantuu. Tässä ei ole niin paljon pieniä vääriä liikkeitä, vaan se. Tässä on paljon, mutta tosiaan tässä nähdään, kuinka paljon pienellä jutulla voi hankaloittaa tätä meidän työtä. Se on kyllä totta.